tarvitse massi, Maikki haluu pistää massit maksi. Miin, ootte varmaan kuullu, Maikille ei oo massi, niinku kuulus. Monta pitkää yötä, Maik on valvonu, koska Maikil ei oo työtä. Maikille ei oo työtä, koska Maik keskittyy opiskeluun. Ha, se on valhe. Maik ei edes alkkareita pue, mut emme alasti, mulla on haalari. Maik hyökkää joka toisella vuorolla kuin slakin, mut mä kestän kun sukle, siksi mä oon suuri. Ei päässy Maikin nimi lehteen, ei ongelmaa. Maikin nimi on internetissä, se on lehdistä suurin. Julius Caesar, siihen ne Maikki vertaa, koska Maikki puhuu kolmannessa persoonassa. Yritin ryöstä pankin, mutta ei niillä ollut käteistä rahaa. Siksi ryöstin pappelin, sen rahat ei riittänyt edes kaakao säkkiin. En ole ongelmainen, vaikka mun lompakko onkin vajavainen. Teen biitit ite, tää ei oo ees paras. Jos oot kiinnostunut, heitä viesti. Maikki haluu pistää massit maksimiin.